Teemi sanoo vettyä. Uijari. Onks toi videokuvaa? Mitäs sitten? Mikä se kuvaa? En tykkää sinusta. Hei, me halutaan sitten meidän tietokoneeseen kaikki nää Onks sä keksit? Sä oot ollut tosi tuhma tänään. Todellakin olen. Jos on keksi, niin eikö se voi syödä? Me syömään se. Älä syö, ei saa syödä sen. Et sä jaksa nielastamaan kokonaisena niin Mä voin kokeilla syödä sitä. Toiset, että Mikko ei tykkäisi siitä. Kuka on Mikko? Kuka? Mieti, kuka on Mikko? Toi tietää kuka on Mikko. En kyllä tiedä, muuten ihan hyvä. Tiedätkö kuka on Mikko? Aa! Hitto mä oon tyhmä. Se on Mikko. Aa, niin mä tiedän. Vähän mua se on Sherlock. Musta tuntuu, että Ranska delas tuolla. Kiina tappoi se. Giljotiini. Semmosta sitten. Hei, tuo menee tuolta kiva koppalakki-tyyppi. Minä en mene tuonne kaikkiin. Niinpä. Sekin on totta. Mä sain keksiä. Jee. No mitä? Et sä voi mua syödä. Irti. Rakas vaikka kuinka Nyt se kysyy. rakastaisin sinua, en voi silti. Ihan sama. Rakastaisin sinua, en voi silti hymyillä sinulle. Voi ei. Ei saa hymyillä! Mä en tiedä, jos pitää tehdä. No niin. Miten se meni? Rakas, jos rakastat minua, hymyilet minua. Rakas, jos rakastat minua, hymyilethän minulle. Mitä? Rakas, vaikka kuinka rakastaisin sinua, en silti voi hymyillä. Mutta kun siis, en mä hymyily sillä. Mene pois. Kiitos. Mä tein patelle. Joo, no. Siis ihan tämmönen fake hymykin riittää vai siihen? Rakas, vaikka kuinka rakastaisin sinua, en silti voisi hymyillä sinua. Itse asiassa lahku. Mä kun tässä pitää semmonen fake hymykin riittää tähän. Mutta kumpikaan saa hymyillä. Jos rakastat minua, hymyilethän minulle. Se on kun se pitäis olla siis oikeesti. Mä en ymmärrä mikä tässä on ideana, kun ei saa edes semmoista feikki hymyä. Se on idea, sit se on hymyillä. Jos irvistää! Pitäis irvistää kuitenkin tälleen. Pitää huomasti. Se ei oo hymy. Repeä! Rakas. Se rakas hymyilet minulle. Mä en rakasta, kuinka rakastat sinua. Jotenkin mä en jos hymyillä. Se on vaikeeta liikkua. Rakas. Ja silleen, mene padakas. Rakas, vaikka kuinka rakastaisin sinua, voisin hymyillä sinulle.